Bosman jäi kuvaan leffaa siitä, kun se on se käsisottiin tuosta. Kiinni kun mä katsomaan. Juuri vastainen. Paistuu potta päästä. Se joka toisen auton tähän. Se joka toisen auton tähän nyt on ollut. Jag get But it's quite it's first time for me to drift like Toge. Toge? Like now. Okay, cool. Yeah, it's nice.あんなに遅くなって俺侵入したら多分ドリフトできない多分逆にね逆にこっちもねありがとうございました。すいません最後とんでもないことは謝るんですか。本当謝る。入ってください。いいって俺。No joo, kyllähän aika siistiä ollut ainakin pari päivää tässä ja päässyt kokeilemaan vähän erilaista ajamista tämmöisellä vuoristoteillä myös. Ja Japanin driftikulttuurin kanssa mä nyt oon ollut tuttu jo aika pitkään, että on käynyt 2018 vuodesta asti, jos muistan oikein, Japanissa driftaamassa aika lailla monenlaista erityylistäkin driftaamista, niin se on silleen entuudesta jo tuttua, että se on kyllä aina ihan yhtä hauskaa ja hienoa. Joo, kyllähän se tietyllä tapaa on, että täältähän se on alun perin lähtenyt, ehkä vähän semmonen enemmän original meininki on täällä tietyllä tapaa, mutta ihan hyvin sitä on Suomeenkin kyllä tietyt porukat yrittänyt tuua hyvin sitä japskikulttuuria, että Suomestakin löytyy tapahtumia ja ajopäiviä, missä on hyvä japskimeininki. No ylipäätään herätti aika ison mielenkiinnon, kun kuulin koko projektista ja sitä kautta sitten vakuutti mutkin, että ihan törkeän siisti juttu varmasti tulee tästä, että Red Bullin ja Initial D:n kanssa, kun tätä koko projektia on lähtenyt suunnittelemaan, niin kyllähän tästä niinku aika hyvät lähtökohdat on ollut tähän ja varmasti saadaan tehtyä tosi siisti juttu. No mun mielestä se alta vastaava asema siinä tarina alussa ja miten se lähtee liikkeelle, niin mun mielestä se on aika siisti tyyli ja mistä varmasti aika paljon monen tyylinen japanilainen driftauskulttuurikin on saanut inspiraatiota aika paljon. No kyllähän tällainen niin sanottu Touge-tie on ollut aika kauan itsellä haaveena, että pääsis driftaamaan oikein kunnon vuoristotietä. Ja sitten tietenkin sen saa tehtyä täällä Japanissa näissä huikeissa maisemissa, missä nyt ollaan, niin onhan se aika siistiä. No kyllä mun viesti on, että mulla on ollut aika hauskaa ainakin tätä tehdessä ja mä oon 100% varma, että tästä tulee siisti projekti, niin menkäähän kaikki kattoo ja nauttikaa sit.